Hyvää päivää, iltaa tai mikä nyt on siellä silloin kun tätä katsot. Mä olen Jone. Mä päätin ystävien kehotuksesta alkaa kokeilemaan vlogia. Tältä kanavalta luvassa erittäin randomia sittiä. Randomia. Paskaa. No, sen pidemmittä puhetta, en pidä mitään hirveitä seminaaripuheita tässä. Ajattelin mennä suoraan aiheeseen. Mulla on pikkusisko, kuten huomaa. Olkaa. Aina pilaakaan. Mutta aiheeni on varmaan teille entuudestaankin jo ehkä tuttu YouTubesta. En mä voisi sanoa hitti. No jos on, niin hyvin negatiivisella tavalla ainakin omasta mielestä. Olkaa, mene pois. No. Joo, mutta älä tuu tänne, käykö? Älä tule. Tässä teille pätkä tätä hittiä. Valomut. Joo. Mä kerron mulla vestyksestä vähän sen enemmän. Mulla on huulikoru, pieni tommonen kiva. Ylhäältä päin, läpi. Ylhäältä, läpi. Käydä. Siis mä nauran tuolle vieläkin. Ja se ei oo hyvä juttu. Mä en halua tietää missä olosuhteissa toi lapsi on kasvanut. Mut siis se teippaa! Siis tiedä onko se jotenkin niitten mielestä siistiä jos on niinku läväri. On se siis varmasti. No mutta tässä vielä se paras. Joo, mä oon lesbo Hannankaa. Mut mä voisin joskus tehdä video siitä, että mä ja Hanna niin seksuaali. Lesbo! Hannankaa! Mitä vittua? 9-vuotias, jos sitäkään. Varmaan on. Ei silläkään hyvä elämä. Ja sitten maailma on muuttunut vaan siihen pisteeseen, että nykyään lapsetkin ovat ihan sekoja. Ei oo hyvä. Ei ole hyvä. Suomen tulevaisuus. Jos voisin itkisin verta. Ehkä itkinkin. Vittu mitä paskaa. Se on niinku period, elikkäs piste. Tälle. Kritisoinnille tästä. Mä toivon, että toi lopettaa ne ja saa elämänsä kondikseen. Mutta kiitos jos katsoit. Mä sitten ensi kerralla lisää. Kai se voi niin sanoa. Jos tykkäsit, tilaa toki tää mun kanava. Ja pistäkää kavereille jakoon, että näkevät sitten tämän, etten minä itselleni tätä huvin vuoksi tee. Se olisi todella mälsää. Erittäin mälsää. Ja kritiikki otan ehdottomasti vastaan, kun teillä sitä on. Jos on, päättäkää itse, paremmaksi tullaan. Ei kukaan ole seppä syntyessään. Tai jotain legendaarisia sanontoja. Mut se oli kai sitten tässä. Tästä nyt ei sitten ihmeemmän pitempää tullut. Mutta katsellaan. Hei. Paskaa.